No heipä hei taas kaikki musiikin ystävät. Täällä sitä ollaan Tullikamarilla taas ja Tulilinja-lähetys käynnissä. Tällä kertaa meillä on vieraana kuusamolainen heavy-bändi nimeltä Zero Nine. Ja pojat ovat täällä sitten saaneetkin nämä kamansa jo pystyyn. Mutta ennen kuin päästetään pojat tuonne lavalle, niin annetaan poikien hieman kertoa itsestään. Niin, semmoinen bändihomma on aika hyvä Niin perustaa bändin. Eli kaikki kuusamolaiset nuoret laskettelija soittaa jostain bändin. Lähes. Ja totta, soittaa sen paljon. Ota on täällä aika aktiivista bänditoimintaa. Ai jaa, antako kaupunki tai mikä tää on, niin kirkonkylä, niin avustusta tai mitään tämmösiä treenipaikkoja. No nehän jakaa 100 lappusia tuolla kartilla kaikille. Eikä se tietenkään, eiköhän se ole sama asia kuin missä tahansa Suomessa, että kyllähän kaupungit ja kunnat aika nihkeesti muutamia poikkeuksia lukuun ottamatta tämmösiin touhuun suhtautuu. Meihin kylläkin on suhtauduttu ihan, kaikki julkisuus on otettu avomielin kunnan puolesta vastaan. Eikä se on kannustettu kuitenkin tässä jutussa, ettei ole mitenkään yritetty. Joo. Kuusamolaiset on ylpeitä teistä. Oletteko te no, sanotaan niin, että toivottavasti ne on ylpeitä. Kyllä me on pyritty elämään jotakunkin semmoisesti sillä tavalla, että ei nyt ainakaan, tätä niin tarvitsisi hävetäkään. Hei helvetti, minusta ei sivukuva. Vaikutan vähän lihavalta. Joo, hyvä. Minkä takia ette sitten olette lähteneet täältä meneen? Te asutte Oulussa. Sanotaan, että kun 10 vuotta joka viikonloppu jotakuinkin ajettiin 400 kilometriä tuossa väliä, niin näin niin kuin, jos voisi käyttää tämmöistä vanhemmiten juttua, niin ei enää viittisi ajaa joka viikonloppu sitä 400 kilometriä. Että se, nyt se on liikaa, aikaisemmin jakso. Lähinnä sen takia, mutta nyt lyhennettiin keikkamatkoista Kuusamo-Oulun niin väli. Miten Murtola on noin vähillä vaatteet? No kun se kassi jää sinne lumiin. Mitä sulla siellä on? Kaikki. Talvivaatteet? Talvivaatteet. Just tuli Floridasta ja vaatteet jäi sinne. Siinä näkee kyllä tuosta Matista, että kuinka pohjoisen poika osaa varustautua ulkoilemaan. Onneksi nyt teet kun 40 astetta pakkasta. No. Te teette noin keikat sellainen rundiluontoisesti vai? Eikö me tehdään viikonloppu? Me tehdään myös rundiluontoisesti. Me tehdään vaan keikkoja. Se on ihan sama, oliko ne nyt sitten yhdessä pätkässä vai kun vähän tulee hajallaan. Tehtävähän ne on. Joo. No onks Kuusamossa mitään hyvää keikkapaikkaa? Soitatteko te täällä usein? Kerran vuodessa. Mikä se on se paikka? Täällä oli aikaisemmin semmonen kuin valistustalo, jossa me on soitettu eka keikka. Voi olla, että tässä käydään päivän mittaan vielä siellä. Täällä on, me on soitettu ensimmäinen keikkamme täällä ja myöskin 78, 13. joulukuuta. Ja myöskin 10-vuotis konsertti pidettiin täällä. Ketäks teitä tästä ryhmästä oli silloin mukana, kun oli se ensimmäinen keikka? Mä olin, mut mä olin eri bändissä. Niin, se oli ihan täällä. Löllö soitti toisessa orkesterissa. Mä olin kans vissi jossain. Olitko ne mukana? En ollutkaan. Kysissä oli Kepa ja no, minä ja Tipe. Niin. Niin oli joo. Muut oli kateellisena kattelemassa. Ei, se on kuusamolaisissa ja meissä eritoten hyvä puoli, että me ei kateilla. Jaa. Ei teitä eikä toisiamme. Jaa. No te kannustatte sitten
toi bändit toisianne. Ei kukaan puhunut mitään mistään kannustamisesta, mutta ei me kateilla. Siihen aikaan mä soitin semmoisessa bändissä, joka soitti Jeronin biisejä, mutta vähän paremmin. Meillä oli vähän uusittuja versioita niistä. Niin, ja silloin oli Sikakukkonenkin rumpuissa, että... Niin, meilläkin meni paljon paremmin. Bändit on heavy-bändejä. Näin kaikki on. Mutta eikö ne suurimmaksi osaksi kuitenkin ole? No tsiigaa tuohon, pystytkö heittämään jotain jamaikaregeitä? Aika yksinkertainen vastaus. Ei näissä olosuhteissa ei ole mitään tekemistä semmoisen jutun kanssa. Että kai, joo, heavy-bändejä, eihän ne kaikki niitä ole, mutta kyllä semmoista kovempaa rockia soittaa lähes kaikki. Ja se on yksinkertaista. Ei. Raaka peli. Niin. Elikkä nämä maisemat jollain tavalla motivoi. Niin se on, voi olla, se on niinku kornia puhua tuosta aiheesta ihmisille, jotka ei oo täältä sillä tavalla, että et, en mä tiedä vaikuttaako ne maisemat tai jotkut, mutta kyllä niinku yleinen mentaliteetti on kylmä tosiasia, että ihmiset pohjoisessa joutuu kamppailemaan leipänsä ja koko elämisensä eteen hiukan enempi kuin etelässä. Sen tämä ilmasto ja muun takia, että mut niin kuin mä jo sanoin, se on kornia selittää tommosia asioita, ne vaan, ei mekään niitä tiedetä, mut jostain syystä ne vaan meissä on noin asioita. Ootis te sitten oikein opiskellu musiikkia pikkupojista asti vai tota, ei tuliks se tän bändin myötä, että te... Me ollaan ite opiskeltu kaikki, kyllähän sen kuulee soitosta. Ja jäbät on soittaneet ennen tätä bändiä monissa bändeissä. Aha. Mut mulle tää oli mulle ensimmäinen bändi, niin... Sä oot laulanut aikaisemmin missään? Ei. Oli tänään kirkkokuorossa. Ei mä ollut kirkkokuorossa. No oli tänään, tunnusta pois. Kuinka sun lahjat sitten paljastui tai yhtäkkiä sut löydettiin tohon päin? Minun lahjat paljastui silleen, että jätkät treenasi tuolla Aipen kellarissa, tahtoo sanoa minun anoppilan kellarissa. Ja sitten minä tyttöystäväni kanssa kuhertelin yläkerrassa ja puolella korvalla kuuntelin, että olisi mukava käydä lataa jotain. Ja sitten yksi päivä vaan jätkät sanoi, että tai koputti harjalla lattiaan sieltä päin katsottuna kattoon ja huusi, että tuu laulaa. Ja sitten mä menin laulaa. Sitten... Mä tiesin, että sä osaat laulaa. No eihän ne nyt sitä voi. Eikö ihan oikeasti yksi opettaja sanoi, kun me kyseltiin koululta, että onko mitään nuoria jätkiä, jotka osais laulaa, niin sanoi, että Salmi Rinne, mutta sillä on lyhyet jalat. Oliko se teidän kokoonpano sama silloin alkuaikoina? Ei, meitä ei ollut oikeastaan alun perin kuin kolme jätkää silloin. Minä ja Elmeri, joka soitti passoa, ja sitten Sikakukkonen, joka ei ole enää kehissä, kun se on uinut tuo Valtameren yriin. Sitten tuli Kepa pari viikon päästä. Pari ensimmäistä vuotta me oltiin neljästä ja sitten tuli, tai Sikakukkonen kun lähti pois, niin tuli tämä nykyinen Korpi rumpali. Mike. Sitten Mara ja Kaljupää tuli sinne. Vuodesta 80 eikö me oltu niin. Tällä kokoonpanolla. Ollaan muuten Suomen vanhin kokoonpano. Niin, samana pysynyt. Niin. No, siinä oli aikamoinen meriitti. Niin, ja oottakaa 10 vuoden päähän, sitten me vasta ollaan vanhaa. Niin, vaikeissakaan lopettamista ei ole näkyvissä. No ei niin pitkään, kun tekee uusia biisejä ja tekee niistä demoja ja levyjä, kun tuntuu tehneensä hyvää jälkeen, niin pitkään, minkä takia lopettaa. Tää on kuitenkin mukavaa touhua ja niin, mitenpä sitä elämänsä lopettaisi. Tää on meille henki ja elämä, se on niin yksinkertaista. Mm. Ootte sitten kaikki kuusamolaisia? Ollaan. Ootte sitten jo tuntenut koulussa toisenne tai ihan lapsesta asti? Aika nuoresta lähtien. Niin. Kaikki on suurin piirtein. Mä tunsin sut ennen kuin sä synnyit. Niin, nää vanhemmat jäbät. Meillähän on tämmönen kaksijakoinen orkesteri. On vanhat ja nuoret.
niin nämä vanhemmat jäbät on tunteneet toisensa hieman pidempään kuin me nuoremmat. Mutta Kuusamo on sen verran pieni paikkakunta, että täällähän tuntee kaikki toisensa. Jos ei nyt nimeltä, niin ainakin ulkonäöltä. Ja siinä on omat haittansa, omat hyvät puolensa tämmöisessä bändijutussa. Se on totta kai etu, koska silloin ei tarvi, jos kerää soittajia tai bändiä kasaan, niin ei tarvi ottaa ulkopuolisille niin kuin ulkopuolisia. Et yleensä ne on sitten kavereista muodostunut. Ja meitäkään ei ole pantu kasaan. Me ei ole vaan kasannut. These days, all that is left, the anger you feel when you hate what you see. Pick up the pieces, you gather your faith. Try not to think what can hurt you and me. I read the world like an open book, it doesn't seem to learn. I won't forgive the things that they took, and one day I'll return to the mountain. Believe me, one day I'll return. Onhan nyt varmaan mikki kuvassa. Onhan se. Te kun olette Kuusamosta ja asutte Oulussa ja olette kiertänyt ympäri Suomea keikoilla, niin te varmaan pystyt tarkkailemaan niitä ihmisluonteita, että onko niissä paljon eroa eri kaupungeissa ja minkälaisia ihmisiä on täällä ja minkälaisia muualla. No ei sitä miten nyt muutamalla, ei muutamalla sitä sanalla ei vaikea sanoa, mutta sanotaan, että pohjoisessa ei ole niin kiire kuin etelässä. Siellä osataan ottaa asiat vähän niin kuin ihmisläheisemmin. Noista ulkomaan keikoista, että olette Kuusamosta, mutta sitten te olette vallottanut maailmaa vähän muuallakin. Että mites tää kaikki on lähtenyt? No vallottanut, no käynyt. Joo. Mites tää kaikki on saanut alkuunsa ylipäänsä nää teidän ulkomaan kuviot? No, me ollaan periaatteessa niin kuin ihan alusta asti haluttu myös niin kuin kansainvälistyä. Joo. Sitten niitä tippuu aina silloin tällöin tommosia niinku Lontoa, Tukholmaa. Et ei se niinku ulkomaat ei missään nimessä ole mikään pakko mielle, mutta kuka kieltäisi, ettei halua, totta kai. Mm. Mitenkä ne on järjestynyt sitten, mitä kautta? Meillä on ilmeisesti sellaiset managerit, niin, jotka hoitaa niin hyvin hommansa, että tulee aina välillä sitten tuommoisia, jotka on tosi kyllä piristäviä verrattuna suomalaisiin keikkoihin. No silloin kun te olitte Neukuissa keikalla, niin miten teille maksettiin keikkopalkkio? Sahatavarana vai avasitteko te pankkikulit siellä? Sinkkisankkoja ei tarjottu tällä kertaa, mutta kyllä se ruplapohjalta tietenkin on, että siihen sitä tietenkin pyritään. Siihen se on, että ohjelmaa riittää päiväksikin, että miten saat ne kaikki romut niin, menemään. Kaikki se on, siellä on rahaongelmia, ymmärrätkö? Teidän levy on ilmeisesti myyty Neuvostoliittoonkin, pitääkö paikkansa? Joo. On joo. Siis se viimeinen Voodoo Juu, sitä myytiin, lähinnä Moskovan alueella. Ilmeisesti minun käsityksemme mukaan meni muutamassa päivässä. Ahaa, se loppuun meni saman tien. Joo. Onko se neuvostoliittolainen paino sitten, onko se painettu kannet siellä? Ja mä luulen, että se on Suomessa painettua. Oletteko te nähnyt sitä levyä? Ei. Joka on? Mitäs teillä levyt muuten on myynyt? Onko teillä kultalevyjä tai? Ei ole kultalevyjä, ei ole yhtään. Mutta jos ajatellaan niin kuin Suomessa suomalaista bändiä, joka esittää raskaampaa rockia ja englannin kielellä, niin siihen nähden niin kuin me ollaan tyytyväisiä niihin levymyyntilukuihin. Minkälaisia ne suurin piirtein on? Tai joku teidän levy, mikä on eniten myynyt? 52 000, mitä se nyt tuli? No, mitäs tää nykytilanne, että mitä teillä on nyt meneillään? Te olette harjoittelemassa uutta kamaa ja tekemässä levyä vai? Tehdään hissun kissun matskua koko ajan. Tää ollaan nyt koko talvi oikeastaan tehty pikkuhiljaa ja niitä kuunnellaan ja mietitään ja hiotaan kenties jotain kohtia, sovitellaan uusiksi ja sitten kun tuntuu hyvältä, niin mennään studioon. Periaatteessa me voitais vaikka huomenna studioon tekemään LP, mutta päädyttiin tuossa poikien kanssa tehdään vielä joku 10-15 biisiä lisää ja sit ruvetaan kattelemaan. Joo. Hiljaa hyvä tulee. Meillä ei ole mitään kiirettä ja toisaalta aina on himo petrata uudella LP:llä edellisestä, niin rima kauhutta kylläkin. Te ette keikkaa kuitenkin koko ajan, vaikka teillä on levytys. Joo, joku tämmönen. Treenataan viikolla ja viikonloput kevään keikalla. Onko teillä muuten mitään muuta työtä
Vai onko tämä teidän työtä? Saatteko te elantonne tästä? Kyllä se pääasiassa on tämä työ, koska jos tämän, tähän juttuun paneutuu, niin ei siihen sovi enää 8-tuntinen arkipäivätyö. Mm. Se on ihan selvä. Jotain musiikkiin liittyvää, jotain sellaisia juttuja voi tehdä aina välillä. Mutta... Niin. Ne on nyt sitten semmoisia sivutoimia. Niin. Mutta teillä on kuitenkin sitten niin hyvin keikkaa, että te pystytte elämään sillä. Bändi pysyy kasassa. Leivän päälle saa ainakin ylähuule. Joskus jopa makkara. Ja tässä eräs Kuusamon kulttuurihistoriallisesti merkittävä matkailukohde, Rauhala. Joo, ne kävi ihan oikeasti kävijät näyttämässä tätä taloa. Pussireita, että tuli turisteja tsiikkaan tätä paikkaa. Silloin? Vuosi pari sitten. Silloin kun me vielä treenattiin tossa. Niin kun... Mikäs vika tässä talossa nyt sitten on, että te ette enää siellä harjoittele? Oulusta pitkä niin. Matka käy täällä. Mm. Ei kehtaa. Ja sitä paitsi tämäkin kulttuurihistoriallinen kohde, niin tulee ensi kesänä se puretta ja siihen nousee betonia, lasia, sementtiä ja kiveä. Samat miehet. Rauhalla. Varokaa päätä. Tää on pakko näyttää. Katsokaa. Hetkinen, miten päin tää on? Minskissä. Seroninen oli mukaan keikalla. Onko se aina ollut teille sellainen selviö, että te laulatte englannin kielellä? On se alusta lähtien ollut se kuvio. Ja siihen aikaan kun aloitettiin, niin oli levyyhtiöllä oli semmoinen boomi meneillä, että olisi pitänyt suomen kieltä käyttää. Mutta ei ne yrittänyt meitä edes painostaa silloin. Kyllä joskus yritettiin ehdottaa jotain, mutta ei me suostuttu koskaan siihen. Että se suomen kieli ei jotenkin luonut tähän meidän hommaan ollenkaan. Ja me puhutaan niin huonoa suomen kieltä, että ei se olisi kukaan mitään selvää. Kuusamolaista suomen kieltä. Kyllä. Kuusamolaista. Kukas teille muuta tekee biisit? Me tehdään kaikki. Kaikki? Joo. Sanotuksien myötenkin. Tätä nykyään niin pääasiallisesti oikeastaan Kepa ja Mara on sanottaneet ja käytetty jotain apuvoimia. Edu Kettusta käytettiin yhteen aikaan ja Kaartamaa on käytetty. Ja semmoinen kaveri on ollut kuin Harry Bento on ollut apuna. Ja siellä on käytetty semmoisia... Pyritin tarkistamaan aina nämä sanotukset. Niin, sanotukset. Sanotukset, että ne on oikeita. Ne on oikein kaikki muodit. Mieltäkään, että et ole koskaan muuttanut koko porukka Helsinkiin. Ei ole mitään syytä. Joo. Eikä kukaan asioita ei, helpompi niin, hoitaa pääkaupungista olisi käsin. Olisi ehkä, mutta pääkaupunkiseutu on liian levotonta meille. Ei me haluta semmoisen. Me ollaan semmoisia luonnon lapsia. Mä halutaan olla enemmän rauhassa. Onko levyyhtiöt yrittänyt vaikuttaa teidän imakoon tai muuten niin kuin vaikuttaa teidän musiikkiin, muuttaa teidän asioita semmoiseksi, miksi te ette itse halua? Yritin en kerran, että mulle pitäisi lähteä tämmöiseen hiusten istutusleikkaukseen, mutta kun ne ei ruvennut maksaa sitä, niin en mä lähtenyt. Oottis te muuten kovia valehtelee? Ei missään mielessä. Ei tietenkään. Ei pohjoissa ihmiset valehtele. Pohjoissa ihmiset on rehellisiä. Niin, suorasukaisia rehellisiä ihmisiä. Keikkamatkoilla.
Miten te viihdytätte toisianne pitkillä keikkareissuilla? Näin. Tää on eräs All-Star Wrestling on meidän harrastus. Siis tämmöisten asioiden selittäminen, että mitä, et miten me viihdytetään toisiamme, on täysi mahdottomuus, koska meidän ura-aikana ollaan viihdytetty toisiamme niin monella tavalla ja useimmat niistä tavoista on semmosia, jotka ei sano muille ihmisille mitään pohjalta. Tuo äskeinen juttu, että me ollaan ehkä sisäänlämpiävin ryhmä, mikä tätä maata on koskaan kiertänyt ja se on niin kuin joissakin tapauksissa meidän heikkous, mutta kyllä se on just se juttu, joka meidät on pitänyt kasassa. Jos me ei oltaisi niin sisäänlämpiäviä, niin me olisi lopetettu tämän jo aikoja. Olette sitten huumorintajuttomia. Joo, voi olla klinikkakin siinä. Miten te pidätte itseänne kunnossa, että te jaksatte tehdä vuositolkulla yli 10 vuotta tämmöistä hommaa? Onko teillä joku salaisuus, kuinka te hoidatte kuntoonne? Syötte kasviksia ja käytte kuntosalilla vai? Se johtuu maasäteilystä. Maasäteilystä. Tarkennus. Ei siinä ole sen kummempaa. Se on vaan säteilee meille sillä tavalla. Täällä ollaan niin lähellä Venäjän rajaa, että ei se johdu siitä Venäjän rajan läheisyydestä, vaan tästä Kuusamosta. Vai johtuuko se poronsarvi jauheesta? Sitäkään ei tarvi vetää. Ei tarvi sitäkään. Ei tarvi. Jotkut tarvii. Joo, ne jotkut tarvii. Sitä ei voi pitää meidän vikana, jos jotkut tarvii. Get it over with and get your act together. Set the mirror to the ghost. She's a killer. She's a heatwave. She's a trophy for the brave. Onko teille kukaan levyyhtiö yrittänyt luoda tai tyrkyttää mitään ei, omia? Ei levyyhtiöstä päin meillä on mitään imitsin luomisia koskaan tarjottu. Miksi ihmeessä? Niillä on kuitenkin huonommat ideat kuin meillä. Huonommat imit. Kaiken kaikkiaankin suomalainen levyyhtiötoiminta tässä vuosien varrella, kun sivusta on joutunut seuraa useampaakin firmaa, niin huomaa, että se on niin lapsen kengissä edelleenkin. Miksi ne ei uskalla mennä tuonne ulos? Yksikään, vieläkään. Eikö tää kuitenkin joskus 60-luvulla keksitty Suomessakin tää levyttäminen sille, että Love Records aloitti ja kaikkea näin. Niin vieläkään ei kukaan tee mitään. Ei oo semmoista tyyppiä, joka pystyisi viemään suomalaista musaa ulkomaille. Suomalaisia bändejä on nyt päässyt sinne, mutta niillä on ulkolaiset managerit takana. No nyt kun te olette kaikki yhdessä tässä, niin mä voisin vielä toistaa tämmöisen kysymyksen, että minkä takia te luulette, että suomalaisia bändejä ei ole kovin paljon tuolla maailmalla menestynyt? Siksi, että suomalaisia bändejä ei ole kaupattu sinne. Niin, ei ole tehty tarpeeksi duunia. On olemassa, siellä on tälläkin hetkellä hyviä bändejä, paljon parempia, Jenkeissäkin parempia suomalaisia bändejä, mitä Jenkeistä löytyy. Mutta niiden eteen ei ole vielä tehty tarpeeksi duunia. Niin paljon tarjontaa tuolla ulkomailla, että sitten pitäisi olla joku semmoinen kaveri, joka Suomalaiset bändit, sanotaan nyt meikäläiset, Havana Blackit, Kringos Logosit, sitten näitä suomenkielisiä isoja, mutta niitä ei pystytä koskaan viemään, koska ei suomen kieltä jaksa kukaan kuunnella, mutta näistä englanninkielisistä. Niin yllähän ne soitanollisesti on ihan yhtä hyviä kuin maailmallakin nuo bändit. Mutta se, että kyllä se lähinnä tuosta kaupan käynnistä on kyse. Kauppaa ei osata käydä. Teille mieleen joku semmoinen biisi, jos olisi jotain sanomaa, että miten se voisi olla suomeksi? No ei tullut. Ei, onhan meillä eka LP. Ihan oikeesti, eka LP:llä on yksi, mikä sen biisin nimi on? Huuskona Grainaa, joka käsittelee tämmöistä aihetta, jos joku painaa sitä nappia, jota ei kannattaisi painaa. Ja niin, ovikello. Ja sitten se onkin yhdistetty Kremliin ja tuonne
Pentagonia räjähtää tämän koko... Räjähtää tämä koko helvetin maapallo menee paskaksi. Niin. Joka onhan niitä itse asiassa melkein joka levyllä jotain tuommoista asialinjaakin, mutta kyllä minun näkemys koko musiikista ja meidän, mitä me nyt ollaan tässä spekuloitu, on se, että musiikki on meidän osalta ainakin selkeästi viihdettä. Ja silloin lauletaan niistä asioista, jotka viihdyttää ja mitkähän asiat ne sitten miehiä viihdyttää. Sä haluat viihdyttää. Musiikin tarkoitus. Ei, joo. Tuo on mieleen. Joo, hyvä homma. Se oli lerokas ohjelma. Mäkin haluan viihdyttää. Musiikin tarkoitus on tuoda ihmiselle hyvä olo. Ja välttämättä se, että jos lauletaan kaikista huonoista asioista, mitä maailmalla tapahtuu, niin ei se tuo ihmiselle hyvän olon tunnetta, vaan se saattaa aiheuttaa enemmänkin jonkun tyyppistä painostusta. Nyt. Sä haluat tehdä hyvän fiiliksen. Nyt ehdottomasti. En ole vielä onnistunut, mutta haluan. kova yritys. Niin siksi toisikseen kyllä niin kuin maailmalta löytyy semmosikin artisteja, jotka tekee semmoista musiikkia, jolla ne haluaa saa ihmiset heräämään, mutta me ei olla niitä tyyppejä. Me halutaan saada ne nukahtaa. Niin me eletään niinku tuossa jalat maassa ja ei niin hirveästi pystytä huolehtimaan tai osata huolehtia tuosta huomisesta. Toivottavasti kaikki maailman muut ihmiset huolehtii huomisesta, mutta ei se kyllä meidän varaa ei voi jättää. Elämistä kuitenkin vaikka elelee päivän kerrallaankin. Joka päivä joutuu touhottaa joku. Sen voi taata, että me ei tätä hommaa klaarata kyllä, että niinku tää voi jättää muiden harteille. Mulla on idea. No. Sekoitetaan väliin. Joo. Vaihdetaan paikkoja. Sekoitetaan.